No niin, joku saattaa huomata, jos läheltä katsoo mun silmälaseissaan aika paljon tommosia vesipisaroita. Itse asiassa ne oli vähän aikaista vielä lunta. Nimittäin mä kävin ulkona hakemassa postista erään paketin ja siellä oli kauhea lumimyräkkä. Se ei sinänsä liity yhtään asiaan. Tänään me ei siis tehdä perinteistä futisuutisvideo eikä tehdä mitään perinteistä FIFA-videotakaan, vaan kuuletteko tän? Mulla on täällä lattialla paketti, jonka mä tuun tänään avaamaan, eli tänään tehdään tämmönen konsepti, tai siis tämmönen unboxing, eli avataan yksi paketti, ja tää on konsepti, mitä joskus aikoinaan Suomitubessakin tehtiin paljon, en tiedä tehdäänkö enää, mutta enkä mäkään ole montaa unboxausta tehnyt, muutaman ehkä joskus, ja tänään tehdään uusi. Tässä meillä on suuri paketti, niin kuin näette, tää on valtava, ja mä näytän teille, mitä tämän paketin sisällä on. Mä veikkaan, että tää asia, mitä täältä paljastuu, se on semmonen, mitä moni katsoja on jo pitkään miettinyt ja halunnut tietää. Tää video ei missään nimessä ole tehty missään kaupallisessa yhteistyössä, vaan tämä tuote, mikä täältä paljastuu, on ihan omilla rahoilla niin sanotusti ostettu. Eli tämä ei ole sponsoroitu, tämä video. Sen sanon sen takia, että ettei joku luule, että mä olen jotain ilmaiseksi saanut, ei missään nimessä. Otetaan taas näitä teippejä tästä vähän pois. Tää siis tulee olemaan tämmönen fiilistelyvideo niin sanotusti, joten pitäkää se mielessä. Se mitä täältä sitten paljastuukaan, tullaan siitä puhumaan. Tosta näitä teippejä irti. Noin. Ja kohta me saadaan itse loota auki ja mua oikeesti jännittää, että mitä täältä paljastuu, tai kai mun ainakin pitäisi tietää. Toivottavasti teitäkin jännittää, kohta paljastuu. Noin. Näin. Siellä näkyy jo jotain. Nimittäin kuplamuovia. Sitä tilasin monta kiloa. Ei vaiskaan. Sinne lähti pahvitkin lentoon. Täältä me saadaan paketti. Vielä tarvii tosta vähän saksia, niin tää lähtee vähän sulavammin täältä. Noin. Nytkö me saadaan tää auki? Täältäkin lisää muovia. Ja nyt näette sen ihan kohta. Tästä pahvi pois. No niin. Olisiko meillä nyt jotain näytettävää? Kyllä, näette aivan oikein. PlayStation 5. Ja pakko sanoa, että oli kyllä aikakin. Tätä on aika kauan munkin katsojat kyselee, että koska mä oikein hankin sen pleikka vitosen, koska tosiaan se ehkä oli vielä ymmärrettävää, että FIFA 22 pelissä mulla oli pleikka 4 versio, mutta nyt tässä FIFA 23 pelissä olisi jo aika kriittistä pelata FIFA 23 pleikka 5 versiolla. Ja otetaan ihmeessä tää täältä paketista pois, ihmetellään sitä, miltä se vitonen sitten näyttää. Tosta pari teipit ja täältä saadaan pahvia vähän auki. Vitsi, täällä on monta näitä pahveja päällekkäin. Täältä lähtee terveiset pleikalta. Ei siis, tää ei todellakaan oo pleikan antama, mä oon tän ihan ostanut. Joten niin kuin kerran jo sanoin, ei ole siis kaupallisessa yhteistyössä millään tavalla. Se on pakko varmistaa aina. Ja nyt, no niin, joko nyt me päästäis itse astialle. Elikkä tästä näin. Snipuksilla mun veljellähän tää pleikka vitonen on jo varmaan kohta mitä pari vuotta ollut, joten kyllä mulle jotain haisua on, että millainen tavallaan
millaista se peli Pleikka Vitosella on. Ja oi, täältä tulee hieno PlayStation 5 ohjain. Näitä pitäisi tulla 2. Mä otin sellaisen paketin. Niin sen verta voin sanoa, ei siis tämäkään, mitä nyt sanon, ei ole mitenkään yhteistyössä, mutta Prisman verkkokaupasta mä tämän lopulta sain. Elikkä en nyt muista tarkkaa hintaa, mutta sieltä niitä löytyy. Ja jos te näitä haluatte, niin voi olla, että siellä tällä hetkellä on jäljellä. Mä en ole varma, silloin niitä ainakin näytti olevan. Tai voi olla, että ne on, se erä on taas mennyt, mutta mikäs homma tää on? Ei mitään hajua. Mutta päästäänkö me itse pleikan pariin? Nytkö se tulee? Mä veikkaan, että se tulee nyt niin sanottua valkoista kultaa. Elikkä en puhu maidosta, vaan puhun PlayStation 5:sta. Siinä se on. Tosta heitetään pahvit pois. Siinä se nyt on. Otetaan se näistä suojajutuista pois. Ai että. Kyllä on niinku uuden karheen meininki oikein avata tällaista ja vielä videolla. Oi. PlayStation 5. Voidaan laittaa se pystyyn. Varmasti tää myös vaaka-asennossakin on ihan... En tiedä, mun tänne ehkä helpommin saisin tän vaaka-asentoon, mutta katsotaan nyt, siinä se kiiltelee ja komeilee. Missäs PlayStation? Tuolla on PlayStationin merkki. Ai. Sieltä se löytyy. Ja pistetään tää nyt väliaikaisesti pönöttään tähän. Elikkä kamerakin sitä sitten vähän mahdollisesti tosta näkee. Ei täällä sitten muuta olekaan. Muuta kuin, eikös meillä pitänyt vielä muistaakseni olla toinen ohjain. Se taitaa tulla täältä, niin pääsee sitten vaikka snipuksia vastaan täälläkin pelailemaan. Elikkä mä oon muutaman matsin tätä FIFA 23 pelannut Pleikka Vitosella. Ne on siis Snipuksin kämpässä ja ollaan niistä myös kuvattu videoita, joten niin nyt jos haluatte lisää, nyt me voidaan tehdä myöskin Ultimate-tiimissä vastakkain. Tässä on nyt toinen ohjain, eli tässä 2 ohjainta. Ai että. Tää on iso juttu. Tämä on suuri, tämä on pieni askel minulle, mutta suuri askel koko maailmalle. En mä tiedä. Mutta tässä se nyt on. Ja tää oli tää video. Elikkä mä vaan unboxasin PlayStation 5:een. Ehkä jotkut saattaa miettiä, että miksi ihmeessä mä tein siitä erikseen videon. Mä halusin unboxata tän videolla, koska tätä on kauan haluttu. No ei se mun metsästys ole ollut mitään ihan kauhean aktiivista. Elikkä varmasti mä tämän myös paljon aikaisemmin olisin saanut, jos vaan olisi halunnut. Mutta lopulta se tässä vaan on. Ja nyt alkaa tuleen Pleikka Vitosella FIFA 23 videoita. En yhtään tiedä, että tuleeko olemaan vaikeuksia. Voi hyvin olla, koska en ole tietystikään tottunut tällä pleikalla niitä pelailemaan, mutta katsotaan, ihmetellään ja nähdään uuden videon parissa. Toivottavasti piditte tästä. Kertokaa ihmeessä, jos teiltä löytyy tämä PlayStation 5, ja jos ei, niin aiotteko hankkia ja aiotteko lähteä metsästysreissulle, että löytäisitte tätä jostain. No niin, nyt pitäkää oikein mahtava päivä. Se on mun puolesta. Moi!